Tuula ja Roosa, palkintomatkalaiset. Nyt ollaan täällä Alppe Sermisin puolivälissä tai maalipaikalla ylhäällä. Minkälainen päivä oli eilen Tuula tuolla stadionilla? Aivan mahtava. Joka minuutti oli sinne meno, niin kannatti. Ainoa oli, että vähän vesisadetta, mutta olihan meillä sateenvarjot ja meillä oli Roosan kanssa ainakin tosi kiva. No Roosa, sua vähän jännitti tulo tänne ylös. Minkälainen kabiinimatka sulla oli äsken? No, kyllä se vähän oli jännä, mutta ei se sinänsä pelottanut paljon. Että kyllä sillä mentiin. No mitä, kuinka kovaa kisaa sä odotat tältä päivältä? No, silleen, että suomalaiset pärjäsi tosi hyvin. Ja sitten vielä Tuulalta veikkaukset, tai ketkä on sun suosikkeja tähän päivään? Naisista kolme joukkoa, Krista tietysti, ja sitten miehistä tämä Italian Fabiano voittais. Toivotaan. Kovasti, kovasti kannustatte ainakin. Kyllä, kyllä. Hyvä, kiitos ja tosi hauskaa päivää. Kiitoksia, sitä samaa.